Ja minkälaisia hellittelynimiä teillä on toisillenne? No en mä sua kyllä jumalaksi kutsu. Millähän nimellä? Ei meillä ole. Kyllä, mä sua sanon kulla. Niin kulta. Hyvin perinteinen. Joo. Mut en mä tiedä, Urpo. Urpo, joo. Urpo on. Tyhmä. En mä nyt. Ja sit kun sä rupeat oikein lepärittää, niin voi minun rakas, ihana, pieni vaimoni. Yritän ainakin. Niin. Mut ei se mene läpi. Menee se. Jos toinen haluaa jotain ja toinen ei halua antaa sitä periksi, niin miten toiseen saa sillä tavalla taivuteltua siihen juttuun? Kun se on niin, että mä saan aina kaiken, mitä mä haluan. Joo. Joo, näin se on. Melkein. Mä oon saanut jo kaiken. Ei mulla. Mä mieluummin annan. Millä sanoilla tai tavoilla te lepyttäneet toisiaan, jos toinen suuttuu tai on vihainen? Kumpi teistä suuttuu? Minä. Olen yleensä se, joka on sitten ärripurri. Joo, Mari on se, ketä suuttuu hyvin pienistä asioista yleensä. Kyllä, siis lepynkin nopeasti. Joo. Mikä on kaunein asia, mitä olet toisen kuullut sanoa sinusta? Mä en tiedä, kyllä mä sanoisin tähän, että kyllä se on joka ilta, kun käpertyy sun kainaloa. Joo. Ja se, että toinen sanoo, että mä rakastan sua. Mutta joku kaunein niin oli jossain vaiheessa. Se oli joku hyvin yksinkertainen tyyli, että oot sä ihan ok tai oot sä oikeasti kaunis. Ei mikään kliseinen, mutta semmoinen rehellinen vastaus ihan sivuaiheena. Niin se oli tavallaan kauneinta, koska se oli niinku aidoin. Se tuli niinku tavallaan vahingossa. Mm. Mutta melkein toi, mitä Mari sanoi, että joka ilta pääsee oman kullan viereen. Mm.